Sori, kun siis kun mä en nyt voi puhua kauhean kovaa ja niin, että sen takia mä oon vähän tälleen puhun välillä ja niin, mutta riippuu vähän tilanteesta. Eli mennään nyt tonne, vaikka en mä tiedä mitä me pitäis tehdä. Kun mulla ei vissiin ollut lahjoja, kun mulla ei yleensä kauheasti anneta tää paita. Mulla annettiin tänään äsken. Hei. Mä haluan mun toikalta tavaraa. Koska siinä, jos te ostatte mun toikalta tavaraa, mä voin tehdä lahjavideon. Ja mä voin näyttää teidät videolla. Ja toi on pesukone, tai tiskikone, toi ääni. Niin. Joo. Ja tänään mä teen semmosen videon, että mun kasvot näkyy. Eli joo. Jos te ette kuule mua, niin kiva. Ja jos te ette kuule mua, niin sori. Kuka tää on? No. Tää on joku ihminen. Tunnen. Mä aion nyt vähän panostaa näihin videoihin. Oi, oho. Joo. Haluan kaikkea vastaan. Mä suosittelen, että joo. Siis mä suosittelen, että käytte katsomaan elokuvia ja artteja ja kaikkea. Mua jännittää tehdä video, mut joo. Mä otan vähäksi kappaukselle. Mä sain täältä solpia lahjana. Mä en yhtään tiedä mikä se on. Okei.
No, en mä oikein. Mutta mä alan nyt lopettamaan, joten moikka!